Miksi SpaceX päätyi valmistamaan Starshipin teräksestä, vaikka perinteisesti raketit on tehty alumiinista, titaanista tai hiilikuidusta? Onko Elon Musk vain hullu vai piileekö tässä nerokas insinööriratkaisu? Tässä videossa käyn perusteellisesti läpi, miksi SpaceX päätyi tähän ratkaisuun. Mitä etuja ja haittoja teräksellä on verrattuna muihin materiaaleihin ja miten se voi mullistaa avaruusmatkailun. Pysy mukana, sillä tämä on mielenkiintoista insinööritiedettä. Teräksen historia avaruusraketeissa. Teräksellä on ollut avaruusrakettien historiassa oma roolinsa, mutta sen käyttö on vähentynyt vuosien varrella. Tässä on pieni katsaus teräksen käytöstä avaruusraketeissa. Teräksen alkuvaiheet avaruusraketeissa. Ensimmäisissä raketeissa, kuten Saksan V2-ohjuksessa, käytettiin paljon terästä. Sen polttoainesäiliöt ja runko olivat terästä. Teräs oli tuolloin helposti saatavilla oleva ja edullinen materiaali, jolla oli hyvä lujuus. V2-raketti ei ollut kumminkaan avaruusraketti, vaan ballistinen ohjus, joka tosin ylsi avaruuteen asti. Yhdysvallat ja Neuvostoliitto käyttivät kumminkin V2-ohjusta avaruusohjelmiensa perustana. Toinen raketti, jossa käytettiin terästä, oli Lockheed Martinin, myöhemmin United Launch Alliancein 1950-luvulla kehittämä Atlas-raketti. Atlas-perheen ensimmäisessä vaiheessa ja Centaur-nimisen toisen vaiheen polttoainesäiliöt oli valmistettu ohuesta ruostumattomasta teräksestä. Yksi mielenkiintoinen asia, jonka teräksinen Atlas-ohjus sai aikaan, oli WD-40-nimisen aineen keksiminen. Koska teräksinen ohjus oli altis korroosiolle, mutta rakettia ei haluttu suojata maalilla, koska maali lisäisi raketin painoa, piti keksiä jokin toinen ratkaisu. WD-40 kehitti pieni kalifornialainen yritys Rocket Chemical Company. Heidän tavoitteenaan oli luoda veden poistaja ja korroosion suoja-aine ohjus- ja avaruusteollisuuden tarpeisiin. Nimi WD-40 tulee sanoista Water Displacement 40th Attempt, suomennettuna veden syrjäytys 40. yritys. Kehitystiimi saavutti halutun kaavan vasta 40 kokeilun jälkeen. Atlas-rakettiperheessä käytettiin teräsrakenteita, jotka pysyivät muodossaan vain polttoaineen paineen avulla, balloon tank. Koska teräs oli niin painavaa, polttoainesäiliöt, jotka olivat osa runkoa, tehtiin erittäin ohuesta teräksestä, joka oli vain 0,36–0,94 milliä paksua. Ohuen rakenteen takia jatkuvan paineen pitäminen säiliössä oli tärkeää. Tämä johti jopa onnettomuuteen vuonna 1963, kun paineistus petti ja raketti painui kasaan. Vielä tälläkin hetkellä United Launch Alliance käyttää Vulcan-raketin toisessa vaiheessa Centaurissa samaa balloon tank-rakennetta. Teräksen haittapuolena on kuitenkin sen suuri paino, joka rajoittaa rakettien hyötykuormaa ja kantamaa, joten se ei ole yleistynyt kovinkaan monissa muissa raketeissa. Teräksen käyttökohteita nykyään. Vaikka teräksen käyttö on vähentynyt, sillä on edelleen joitain käyttökohteita avaruusraketeissa. Moottorin osat. Terästä voidaan käyttää rakettien osissa, joissa vaaditaan suurta lujuutta ja lämmön kestävyyttä. Kiinnitysosat. Teräksestä voidaan valmistaa erilaisia kiinnitysosia, kuten pultteja ja muttereita. Rakettien laukaisualustat. Terästä käytetään usein rakettien laukaisualustojen rakentamiseen. Yhteenvetona voidaan sanoa, että teräs on ollut tärkeä materiaali avaruusrakettien alkuvaiheissa, mutta sen käyttö on vähentynyt vuosien varrella. Nykyään avaruusraketeissa käytetään pääasiassa alumiinia, titaania ja komposiittimateriaaleja. Terästä käytetään enää vähän, lähinnä joissain erikoisosissa. Alumiini, hiilikuitu ja titaani.
Nykyään lähes kaikkien rakettien päävalmistusmateriaali on joko alumiinia tai hiilikuitua, ja tietyissä tapauksissa on käytetty myös titaania. Näillä materiaaleilla on hyvät puolensa, mutta ne eivät olleet ideaaleja Starshipille. Katsotaanpa miksi. Alumiini ja alumiinilitiumseos. 1950-luvulla alumiini alkoi yleistyä avaruusraketeissa. Alumiinin käyttö mahdollisti suuremmat hyötykuormat ja pidemmät kantamat. Se on kevyempää kuin teräs, mutta sillä oli riittävä lujuus moniin rakenteisiin. Lisäksi se on edullista. Mutta siinä on iso ongelma. Se ei kestä korkeita lämpötiloja. Alumiini alkaa sulaa jo noin 660 asteessa, mikä tekee siitä huonon valinnan uudelleen käytettäville raketeille. Kun alus palaa avaruudesta ilmakehään, alumiinista valmistettu runko vaatii paksun lämpökilven, joka tekee siitä monimutkaisemman ja huollettavuudeltaan kalliin. Kertakäyttöraketteihin alumiini on hyvä valinta. 1960-luvulta lähtien titaani- ja komposiittimateriaalit alkoivat yleistyä avaruusraketeissa. Hiilikuitu on huipputekninen materiaali. Alun perin SpaceX suunnitteli käyttävänsä sitä Interplanetary Transport System ja Big Falcon Rocket nimisissä järjestelmissä. Hiilikuitu-epoksirakenteet ovat vielä kevyempiä kuin titaani ja niillä on erinomainen lujuus-painosuhde. Mutta siinäkin on ongelmia. Ensinnäkin se on erittäin kallista valmistaa suurina kappaleina ja toiseksi se ei kestä hyvin toistuvia lämpösokkeja. Lisäksi hiilikuidun valmistusprosessi on monimutkaisempi kuin teräksen, mikä vaikeuttaa massatuotantoa. Titaani. Titaani kuulostaa loistavalta vaihtoehdolta, sillä se kestää lämpöä, on vahvaa sekä myös kevyttä. Mutta se on myös äärimmäisen kallista ja vaikeaa työstää suuriksi rakenteiksi. Siksi sitä ei ole käytetty rakettien päämateriaalina, vaikka esimerkiksi SR-71 Blackbird-vakoilukone hyödyntää sitä laajasti. Titaani on erittäin luja ja kevyt metalli, joka soveltuu hyvin kohteisiin, jossa vaaditaan lujuutta ja hyvää lämmön kestävyyttä. Esimerkiksi SpaceX:n Falcon 9 Ritiläevän tarkoituksena on ohjata boosteria laskeutumisvaiheessa. Sen ensimmäisessä versiossa evä oli valmistettu alumiinista. Selviytyäkseen äärimmäisistä olosuhteista paluumatkan aikana se vaati lämpösuojapinnoitteen, joka oli levitettävä uudelleen jokaisen tehtävän jälkeen. SpaceX paransi toista versiotaan raketista uusilla titaanievillä. Tärkein etu oli titaanin luontainen lämmönkestävyys, joka eliminoi lämpösuojapinnoitteen tarpeen ja mahdollisti ritilän uudelleenkäytön loputtomiin. Joten Starshipin piti olla halpa, uudelleenkäytettävä ja kestää valtavia lämpötiloja. Mikä materiaali täytti nämä vaatimukset? Vastaus. No ruostumaton teräs. Vuonna 2018 Elon Musk teki yllättävän käännöksen. Sen sijaan, että hän olisi jatkanut hiilikuitulinjalla, hän päätti käyttää ruostumatonta terästä. Mutta miksi juuri teräs? Eikö se ole raskasta ja vanhanaikaista? Eikö maalaisjärjellä ajateltuna sitä ole typerää käyttää avaruusraketissa? Avaruusraketin pitää olla kevyt ja teräs on raskasta. Itse asiassa teräksessä on useita ainutlaatuisia ominaisuuksia, jotka tekevät siitä täydellisen valinnan avaruusalukselle. Lämmön kestävyys. Teräs kestää jopa 1200 asteen lämpötiloja, kun alumiini taas sulaa 660 asteessa. Tämä tarkoittaa, että Starship ei tarvitse yhtä massiivista lämpösuojakerrosta kuin esimerkiksi NASAn avaruussukkula. Kumminkin Marsista palattaessa Starshipin lämpökilven on kestettävä jopa 3-5 kertaa enemmän lämpöenergiaa kuin maan matalalta kieltoradalta palaavien aluksien, koska saapumisnopeus on suurempi. Nykyinen Starship käyttää SpaceX:n itse kehittämäänsä 30X ruostumatonta terästä ja keramiikkapohjaisia lämpökilpiä, mutta Marsista palattaessa niiden tulee kestää suurempia lämpökuormia.
Luultavasti tähän tarkoitukseen SpaceX joutuu kehittämään aktiivisen lämpösuojauksen, jossa nestemäistä polttoainetta suihkutetaan pienistä reiistä teräksen läpi. Teräksen paino. Hiilikuitu ja alumiini olisivat olleet kevyempiä kuin teräs, mutta ne olisivat tarvinneet paksun ja raskaan lämpökilven, että kokonaispaino ei olisi lopulta ollut merkittävästi pienempi. Teräs mahdollisti yksinkertaisemman ja kevyemmän lämpökilven, mikä lopulta teki siitä käytännöllisemmän vaihtoehdon. Paino ei ollut ongelma, koska Starship oli alun perin suunniteltu raskaiden hyötykuormien kuljettamiseen ja uudelleenkäytettävyyteen. Jos SpaceX olisi käyttänyt hiilikuitua tai alumiinia, raketin runko olisi ollut kevyempi, mutta lämpösuojan lisäpaino olisi vienyt suurimman osan saavutetusta hyödystä. Lopulta ruostumaton teräs tarjosi parhaan yhdistelmän. Kestävyys ja sitkeys. Toisin kuin alumiini tai hiilikuitu, ruostumaton teräs ei haurastu helposti, mikä tekee siitä täydellisen vaihtoehdon uudelleen käytettäville aluksille. Starship voi kestää useita laukaisuja ilman merkittäviä vaurioita. SpaceX on suunnitellut, että yksi Super Heavy Booster kestäisi ainakin 100 laukaisua ja se pystyttäisiin laukaisemaan uudelleen 2 tuntia laskeutumisen jälkeen. Teräs on halpaa ja helposti työstettävää. Teräs on paljon halvempaa kuin hiilikuitu tai titaani, mikä mahdollistaa massatuotannon. Valmistus on yksinkertaisempaa, koska terästä voidaan hitsata suoraan ilman monimutkaisia prosesseja. SpaceX:n on tarkoitus valmistaa tuhansia Starship-aluksia. Niitä pitää saada nopeasti ja edullisesti. SpaceX:n strategia on edetä nopeasti ja oppia virheistä. Aluksia tuhoutuu ja niitä pitää saada valmistettua nopeasti ja edullisesti. Joskus jopa valmiita aluksia tuhotaan, kun uusia asioita on opittu testilennoilla ja uusi versio täytyy kehittää. Ominaisuudet kylmässä ja kuumassa. Teräs vahvistuu kylmissä olosuhteissa, mikä tekee siitä erittäin hyvän valinnan rakettiin, joka varastoi erittäin kylmää nestemäistä metaania ja happea. Hauraus. Vaikka lujuus kasvaa, on tärkeää huomioida, että jotkin teräkset muuttuvat hauraammiksi kryogeenisissä lämpötiloissa. Hauraus tarkoittaa, että materiaali voi murtua helpommin ilman suurta muodonmuutosta. Siksi materiaalivalinta on kriittinen tekijä. Erilaiset teräkset käyttäytyvät eri tavalla. Kaikki teräkset eivät reagoi samalla tavalla kryogeenisiin lämpötiloihin. Jotkut teräkset menettävät sitkeytensä, vaikka niiden lujuus kasvaisikin. Siksi on tärkeää valita oikea teräs sovellukseen. Starship joutuu kestämään erittäin vaihtelevia lämpötilan muutoksia. Kun alusta tankataan erittäin kylmillä polttoaineilla, niin silloin täytyy olla hyvä kylmänkesto. Vastaavasti Starshipin ylösnousun aikana pinnan lämpötilat voivat nousta 200–700 asteen lämpötilaan riippuen niiden sijainnista. Lämpimin kohta on moottorialue ja kärki, mutta teräs kestää tämän ilman ongelmia. Vaikka ruostumaton teräs tarjoaa monia etuja, sillä on myös haittapuolia, jotka on otettava huomioon. Paino. Teräs on huomattavasti raskaampaa kuin alumiini tai hiilikuitu. Tämä tarkoittaa, että raketti tarvitsee tehokkaammat moottorit ja enemmän polttoainetta kompensoidakseen massan. Hitsattavuus ja valmistus. Vaikka terästä on helpompi työstää kuin hiilikuitua, suurten rakettien valmistaminen vaatii paljon hitsausta ja tarkkuutta. Hitsauslaadun on oltava erittäin korkeaa, jotta saumat kestävät avaruusolosuhteet. Lämmön johtavuus. Teräs johtaa lämpöä tehokkaasti, mikä voi olla sekä etu että haitta. Jos lämpö pääsee leviämään hallitsemattomasti, se voi vaikuttaa raketin muihin järjestelmiin. Aerodynaamiset haasteet. Teräspintojen on oltava erittäin sileitä ja hyvin valmistettuja, jotta minimoidaan ilmanvastus. Tämä lisää vaatimuksia valmistusprosessille. Materiaalin kehittämättömyys avaruusaluksissa. Teräs ei ole ollut perinteisesti avaruusrakettien ensisijainen materiaali, joten sen käytöstä avaruusaluksissa on vähemmän kokemusta kuin esimerkiksi alumiinista tai hiilikuidusta. Tämä tarkoittaa, että SpaceX joutuu kehittämään ja testaamaan täysin uusia suunnitteluratkaisuja. Starshipin tulevaisuus.
Elon Musk on tehnyt selväksi, että hänen tavoitteensa on tehdä ihmiskunnasta multiplanetaarinen laji, joten Starship on avain tähän tarkoitukseen. Starshipin on kestettävä kuukausien tai jopa vuosien matkoja avaruudessa. Teräs on kestävämpi pitkällä aikavälillä. Kuussa ja Marsissa tarvitaan kestäviä aluksia. Näissä paikoissa ei ole maankaltaista ilmakehää suojaamassa alusta, joten vahvempi rakenne on kriittinen. Starshipin kyky kuljettaa suuria hyötykuormia edullisesti mahdollistaa suurempien infrastruktuurien rakentamisen avaruudessa. Nyt tiedät, miksi Starship on tehty ruostumattomasta teräksestä. Se on halvempi, kestävämpi, sillä on huippuluokan lämpöominaisuudet, se on edullisempi ja pitkäikäinen materiaali, joka mahdollistaa SpaceX:n unelmat tehdä avaruusmatkoista edullisia ja tehokkaita.